Kiitokset, että kaikki jaksaa täällä vielä olla. Tässä on varmaan aika paljon ehditty luentoja kuunnella. Tehdään tämä niin mielenkiintoiseksi, että te ainakaan kukaan nukahat tänne puheenvuoron aikana. Eli itse olen Risto Tolonen, meillä on mukana J.P. Vainio Neutorilta. Ja puheenvuoron aihe tulee lyhyesti ja ytimekkäästi olemaan palvelun hallinta ja Microsoftin tilaisuudessa, kun ollaan, niin nimenomaan System Center tuoteperheen ratkaisu Service Manager. Ja nyt sen sijaan, että käydään vain tuoteesittelyä läpi ja sen ominaisuuksia, niin lähestytään tätä aihetta mieluummin suoraan asiakaskeissin kautta. Eli meillä on Keravan tietotekniikan palvelukeskus Tipake, tuun puhumaan jatkossa Tipakena siitä, jolle on tehty käyttöönottoprojekti System Center Service Managerin osalta, niin pyritään vastaamaan tässä puheenvuoron aikana tällaisiin kysymyksiin, eli minkä takia on lähdetty kehittämään siellä palvelun hallintaa, minkä takia on valittu prosesseiksi Itili, minkä takia teknologian valintana on ollut System Center tuoteperhe kokonaisuudessaan, ja mitä se sitten käytännössä koko homma vietiin läpi. Ja lopuksi sitten JP vielä tulee esittelemään vähän avainominaisuuksia näistä ratkaisuista. Eli ettei se nyt mene pelkiksi kalvosulkeisiksi, niin näette myös käytännössä vähän tuotteita ja kombinaatioita. Ja heti alkuun sellainen kevyt pohjustus, että me ei voida keskittyä mitenkään pelkkään service manageriin, koska se yksinään ei ratkaise kaikkea. Koko tuoteperhe toimii nippuun aika hyvin, joten on pakko pikkasen sivuta aina välillä, että mitä muutkin ratkaisut tekee, mutta lähestytään nimenomaan palvelunhallinnan ja erityisesti tiketöinnin kannalta tätä asiaa ja mitä niiden suhteen on tehty. No nyt ensimmäisenä lyhyet esittelyt, ketä me ollaan täällä, mitä me ollaan tekemässä ja mikä Tipake on ja mikä Tipaken rooli tässä maailmassa on. Ensinnäkin Tipake on voittoa tavoittelematon liikelaitos, Keravan kaupungin Neutor on yllättäen voittoa tavoitteleva yritys, se ei varmaan tule kellekään yllätyksenä. Tipaken tavoitteena on tuottaa kustannustehokkaita, laadukkaita IT-palveluja. Tietyllä tapaa me ollaan organisaationa hyvin samankaltaisia. Meidän tehtävänä on tuottaa ulkoistus- ja konsultointipalveluita meidän maksaville asiakkaille. Kummallakin on henkilöstömäärä noin 30 asiantuntijaorganisaatioita. Tipakella on asiakkainaan Kerava, Järvenpää, Mäntsälä. Palvelee 30 hengen voimin 5000 työaseman ympäristöä ja käsittelee keskimäärin 1200 palvelupyyntöä kuukaudessa. Asiakkaan äärimmäisen mukava, eikä vähintään sen vuoksi, että aina kun siellä käy, niin tarjotaan kahvit, mikä aina konsultille iloinen positiivinen yllätys. Neutor itsessään on System Center-ratkaisuihin Microsoftin tuotteisiin erikoistunut talo, eli olemme Microsoft Systems Management Black Belt-kumppani, mikä tarkoittaa sitä, että meillä ei riitä pelkkä perustason osaaminen. Me halutaan olla tässä aika lailla ykköstaso Suomessa. Toki arvostetaan sitä, että meillä on muitakin toimijoita, niin ei jouduta yksinään tekemään näiden parissa. Neutorin taustasta pikaisesti sen verran, että meillä palvelut ovat erittäin tärkeitä, ja siinä mielessä me ymmärretään Tipaken toimintaa erittäin hyvin. Meilläkin on tehtävänä pitää asiakkaat tyytyväisenä ja mitataan sitä. Meidän asiakastyytyväisyys on 4,7 ja toisena avainlukuna, niin lueskelin hetki sitten just uutisen, missä mainittiin, että keskiarvo alalla on 50% sen suhteen, että paljonko IT-projektit pysyy budjetissa, joten oli ihan mukava alkaa itse seuraamaan sitä ja katsoa, että meillä se pääsi noin lähelle paikkansa pitävyyttä. Eli tarkoittaa sitä, että toteutetaan aina 3% käytännössä heitolla se siitä, mitä ollaan arvioitu, mikä on erittäin olennaista tietysti meidän asiakkaille. No nyt sitten lähdetään suoraan siihen itse asiaan, eli minkälaisia haasteita ollaan lähdetty Tipaken kanssa ratkaisemaan tiketoinnin ja ylipäätänsä palveluhallinnan osalta. Ensimmäinen selkeä haaste, tai mikä näkyy siellä, mihin haluttiin lähteä hakemaan ratkaisua, on se, mikä näkyy meilläkin ulkoistuspalveluissa, mikä näkyy varmaan joka ikisellä IT-palvelua tuottavalla organisaatiolla. Että jos meillä on tällaista kehitystyötä ja ylläpitotyötä, eli voidaan puhua karkeasti tällaista reaktiivisesta työstä, mikä seuraa siitä, että meidän on pakko tehdä ulkoisten paineiden vuoksi ja ympäristön tietyllä tasolla olemisen vuoksi, niin toimenpiteenä. Sitten meillä on se kehitystyö, jolla me pyritään koko ajan kehittämään toimintaa, varmistamaan, että palvelu kehittyy, asiakkaat pysyvät tyytyväisempänä ja niin edespäin. No nyt
riski, mikä siellä havaittiin Tipakella, oli se, että meillä on mahdollisuus, että koska meillä ei tällä hetkellä ole riittävää statistiikkaa ympäristöstä, tämän reaktiivisen työn osuus lähtee kasvamaan ja se kasvaa koko ajan, koska meillä ei ole näyttää mitään faktaa, kuinka paljon aikaa siihen menee. Nyt jos se ylläpitotyö, reaktiivinen työ kasvaa merkittävästi, se tarkoittaa sitä, että kun on rajallinen määrä ihmisiä käytettävissä, kehitystyön osuus alkaa vähennä ja lopulta ainoa vaihtoehto sitten siinä kohtaa on, että kasvatetaan organisaatiota. No nyt se kasvaa hallitsemattomasti, jos meillä ei ole statistiikkaa sitten ympäristöstä, jos meillä ei ole näyttää faktaa, mihin se aika menee. Ja tässä oli yksi aika olennainen haaste, mikä tuli monella tasolla esille, kun käytiin keskusteluja. Selkeiden prosessien puuttuminen oli yksi merkittävä haaste, mihin haluttiin puuttua. Se näkyy myös totta kai siinä, että silloin tehdään hyvin paljon reaktiivista työtä. Ihmisillä on vaihtelevia tapoja tehdä sama asia. Jos kaksi ihmistä asentaa vaikkapa työaseman ja molemmilla ei ole täsmälleen sama toimintatapa, niin se tarkoittaa sitä, että ne kaksi työasemaa on eri tavalla asennettu ja sitten me troubleshootataan ongelmia, joita ei tarvitse troubleshootata. No, toki työasema-asennuksetkin on automatisoitu, mutta karkeana esimerkkinä, mitä siitä seuraa, jos prosesseja ei ole, ne ei ole selkeitä. Seuraava haaste tietysti, mitä on vähän tuossa pohjustinkin, oli se, että jos meillä ei ole työvälineitä, jos meillä ei ole ratkaisuja, jos meillä ei ole prosesseja, joilla me pystytään seuraamaan, mihin IT-henkilöstön aika menee, se tarkoittaa sitä, että me ei pystytä katsomaan sitä, missä meillä on pullonkaula. Jos tiketin läpimenoaika tiedetään, mutta ei tiedetä, mihin se aika siinä välissä on käytetty. Nähdään vaikka, että keskimääräinen ratkaisuaika tiketille on, tietyn tyyppiselle tiketille on 3 päivää. Mutta ei saada tarkempaa statistiikkaa sitten tiketistä. Eli nyt tässäkin tapauksessa menee 1200 tikettiä keskimäärin kuukaudessa läpi. Ja ainoa asia, mitä nähtiin aikaisemmassa ratkaisussa monta muutakin juttua, mutta puutteellisesti saatiin tietoa siitä, mihin se aika on mennyt. Eli esimerkiksi onko joku tikettityyppi, missä vastaanotetaan se, IT-henkilö joutuu käyttämään 2 minuuttia aikaa siitä, kun tiketti on vastaanotettu ja lähettää pyynnön eteenpäin ja jäädään odottamaan, että joku taho jossain vaikkapa hyväksyy, että tehdään muutos. Ja tämän vuoksi odotetaan 5 päivää ennen kuin tiketti saadaan suljettua. Tai vaihtoehtoisesti, mitä jos joku joutuu käyttämään 8 tuntia aikaa vianselvitykseen siinä kohtaa, kun tiketti on tullut ja näyttää siltä, että se on ratkaistu päivässä. 2 vaihtoehtoista tikettiä, toiseen käytettiin IT-aikaa 2 minuuttia, toiseen käytettiin 8 tuntia, mutta silti se 2 minuutin tiketti näyttää, että suoritettiin tehottomammin. Tämän takia sitä statistiikkaa pitää saada muutenkin kuin se läpimenoaika, ja tietoa tarvitaan enemmän siitä. Eli IT-ohjaamisen kannalta äärimmäisen olennaista saada pikkasen lisätietoja ja arvoja sieltä. Kävin haastattelemassa Tipaken johtajaa ja halusin saada kaivettua sieltä niitä tavoitteita, mitä tässä koitetaan hakea. Ensimmäinen selkeä asia oli se, että halutaan saada tarkempia, selkeämpiä, parempia suorituskykyilmaisimia, eli key performance indikatoreita, KPI, näin yksinkertaistettuna, jos on vierastelmiä jollekin. Se tarkoittaa lukuarvoa, jonka perusteella me pystytään jatkuvasti kuukausittain, viikoittain, jopa päivittäin katsomaan, millä teholla meidän organisaatio toimii. Paljonko meillä menee tikettejä on yksi arvo totta kai, mutta paljonko meillä menee aikaa tikettien ratkaisuun on toinen arvo. Sieltä me pystytään katsomaan, että käyttääkö meidän IT-tuki vaikkapa aikaa salasanojen resetointiin kuukaudesta 4 päivää. Jos käyttää, niin voidaanko sille asialle tehdä jotain. Nämä on sellaisia asioita, että nähdään, että jossain on ongelma, jos joku KPI rupeaa sakkaamaan. Hyvin yksinkertaisia asioita, näitä samoja käytetään käytännössä joka ikisessä organisaation johtamispuolella, mutta IT-alueella meillä ehkä pikkasen vielä haetaan näitä, ainakin näyttää siltä, mitä on itsekään useiden asiakkaiden luona. No, Tipakella tämä on havaittu kyllä hyvin tarkasti. Käyttäjätyytyväisyys on yksi selkeä mittari. Voi olla, että kaikki muut mittarit näyttää hyvältä, mutta kun tavoitteena on tuottaa laadukasta palvelua, jos käyttäjätyytyväisyys on alhaisella tasolla, niin se on aivan se sama, mitä ne muut mittarit silloin sanoo. Eli silloin pitää lähteä jotain korjaamaan. Tiketin ratkaisuaika, kauanko sillä ihmisellä menee sen tiketin ratkaisemiseen, ei se kauanko tiketillä kesti siitä, kun se tuli sisälle siihen pisteeseen, kun se ratkaistiin. Koska just niin kuin äsken kävi se esimerkin läpi, niin voi olla, että 2 minuutissa vastaanotetaan tiketti, välitetään pyyntö eteenpäin ja sen jälkeen jäädäänkin odottamaan.
Sen takia pitää myös nähdä se, että paljonko siellä käytetään aikaa siihen. Seuraava olennainen juttu on se, että paljonko ratkaistaan palvelupyyntöjä ensikontaktilla. Se kertoo, mikä on sen helpdesk-henkilöstön osaamisen taso. Tipaken tapauksessa tämä on mielenkiintoinen sen takia, että siellä on 30 asiantuntijaa töissä, mutta 2 henkeä vastaa puhelimeen. Tikettejä pyritään ohjaamaan niin, että niitä vastaanotetaan sähköisten kanavien kautta, jolloin ratkaisuaikaa pystytään vähän paremmin ehkä optimoimaan, mutta se ensikontaktilla ratkaistujen palvelupyyntöjen osuus, niin se on kohtuullisen tärkeä indikaattori, koska se myös vaikuttaa suoraan tuonne käyttäjätyytyväisyyteen. Jos se, kun soitat jonnekin tukeen ja saat vastaukseksi, että tiketti on vastaanotettu, palataan asiaan 3 päivän päästä tai palataan asiaan sitten, kun meiltä joku asiantuntija vapautuu, niin se tarkoittaa sitä, että jäät odottelemaan ja tarpeeksi monta kertaa, kun se tapahtuu, niin se ei kyllä ainakaan näy tyytyväisyytenä. Jotenka tämä on tavallaan ennakoiva indikaattori siihen ennen käyttäjätyytyväisyyttä. Mitä parempi ensikontaktilla ratkaisu, sitä tehokkaammin se toimii, se organisaatiosta tehokkaammat työvälineet on ja niin edespäin. Mielenkiintoisena esimerkkinä, nyt kun Microsoftin tilaisuudessa ollaan, niin Tipake on käyttöön ottanut Lynkin myös omaan sisäiseen käyttöön. Ja yksi tapa, millä tätä prosenttia ollaan pystytty nostamaan, on ihan puhtaasti se, että kun puhelimeen vastataan, nyt nähdään saman tien Lynkistä kaikki muut organisaation asiantuntijat, heidän tilansa, ja pystytään kysymään suoraan sen puhelun aikana jo, ehtisitkö vähän auttaa, mulla on tässä tällainen haaste loppukäyttäjällä. Toinen asia, halutaan saada aikaiseksi palvelutasosopimukset. No jos ei meillä ole suorituskykyilmaisimia, eli meillä ei ole mitään mittaria, mihin pohjata se SLA, eli palvelutasosopimus, niin niitä on aika turha lähteä laatimaan. Jos esimerkiksi halutaan saada käyttäjätyytyväisyys palvelutasosopimukseen, niin se ei oikein onnistu, jos ei sitä mitata yhtään mitenkään. Mutta tämä on se seuraava vaihe, eli halutaan saada aikaiseksi palvelutasosopimukset, jotta puhutaan samaa kieltä sen asiakkaan kanssa. Seuraava tavoite on saada käyttäjille yksi kontaktipiste, eli keskitetty tikettien hallinta. Tipake on aloittanut toimintansa 2009 ja hiljalleen käytännössä muuttaa siellä asiakkaidensakin toimintatapoja. Ja nyt sitten sen sijaan, että käyttäjät joutuvat kontaktoimaan useita eri paikkoja saadakseen apua, niin tavoite on totta kai, että saadaan se yhden pisteen läpi ja sitä kautta ehkä saadaan kerättyä tietoa myös meidän koko IT-palveluorganisaation toiminnasta tehokkaammin, koska se tieto kasautuu nyt yhden pisteen kautta. Samoin yksi taho on vastuussa siitä, että ne tiketit menee eteenpäin ja sieltä saadaan tietoa aina, että mitä tälle tapahtuu. Seuraava selkeä tavoite, mikä nyt näkyy ihan suoraan siinä, että jos reaktiivisen työn osuus on muuten kasvamassa, niin sitä voidaan vähentää osaltaan myös sillä, että automatisoidaan. Ei pelkästään sillä, että automatisoidaan yksittäisten tikettien ratkaisuja, vaan automatisoidaan joka ikisellä tasolla, missä se on järkevää. Ja nyt olen käyttänyt tuossa termiä hyvä hyötysuhde, ja se tarkoittaa sitä, että ei automatisoida kaikkea mahdollista, mitä nyt vastaan tulee ja mitä vaan keksitään. Sekin maksaa itsessään. Automatisoidaan ne asiat, mitkä pystytään järkevästi, helposti, tehokkaasti automatisoimaan, ilman että meidän tarvitsee investoida mitään kohtuuttomia summia. Vähän selailin tätä kalvoesitystä ennen tänne tuloa vielä läpi ja rupesin miettimään, että tämä saattaa näyttää siltä, että tässä puhutaan jostain kohtuullisen massiivisesta hankkeesta ja siitä ei missään nimessä ole kyse. Palataan siihen vähän myöhemmin. Mutta nyt, jotta me päästään näihin tavoitteisiin, jotta me saadaan suorituskyky ilmaisimmat, jotta me saadaan palvelutasosopimukset aikaiseksi käyttäjille yksi kontaktipiste ja ensisijaisesti, jotta me pystytään automatisoimaan, vähentää sitä reaktiivista työtä, niin meidän pitää kehittää tietysti jotain asioita. Mikä tahansa organisaatio on kyseessä, niin siellä on 3 asiaa, minkä kautta se kehitys tapahtuu. Ihmiset, jotka tekee sen työn, työvälineet, joilla se työ tehdään ja prosessit, joiden mukaan se työ tehdään. Prosessit tarkoittaa nyt ihan yksiselitteisesti vaikkapa toimintatapoja. Meillä on yhteiset jaetut tavat tehdä asioita. No minkä takia ITIL? ITIL valittiin, avataas pikkasen, jos ei jollekin ole vielä tuttu, niin ITIL on palvelun tuottamiseen tarkoitettu, palvelunhallintamalli voitaisiin noin tiivistää.
Itilin mukanaan tuomat prosessit tukevat suoraan Tipaken toimintaa, eli Tipake toimii kuin sanotaanko perinteinen palveluntarjoaja, eli kun mitä enemmän on asioinut Tipaken kanssa, sen enemmän näyttää siltä, että tehdään ulkoistuspalvelua, mutta toki erona se, että pitää tehdä se pikkasen eri näkökulmasta, kun tehdään se julkisella puolella vs. yritys-yksityispuolella. Eli Itilin prosessit tukevat suoraan palveluntarjoajatoimintaa, ja suora kommentti oli se, että no jos meillä on valmis katalogi toimintatapoja, niin miksi me ei käyttöön otettaisi niitä, vaan koitetaan keksiä tyhjästä omia. Ja se tukee suoraan tätä ajattelumallia, näitä tavoitteita, mitä organisaatiolle on asetettu. No minkä takia System Center Service Manager ja ylipäätänsä System Center tuoteperhe? Tässä päästään nyt siihen avainasemaan tai avainkysymykseen. Eli jos ratkaisuja on valtava määrä tarjolla isommilta, tai sanotaanko isoja tuoteperheitä löytyy, niin siellä on muutamia selkeitä erottavia tekijöitä. Tämä ei vielä ole erottava tekijä, mutta totta kai vaatimus, sen piti tukea Itiliä, eli ne prosessit kun käyttöön otetaan, niin sen työvälineen pitää totta kai tukea niitä prosesseja, mitkä on käyttöön otettu. Hinta, kustannus. Nyt en puhu pelkästään lisenssihinnoista, vaan kokonaiskustannus. Siitä kun se hankitaan se ratkaisu, siihen kun se käyttöön otetaan ja sitä ylläpidetään, paljonko se maksaa, eli paljonko sieltä tulee valmista toiminnallisuutta, miten raskas ratkaisu se on ylläpitää, miten helpolla siihen löytyy osaajia, asiantuntijoita. Niin kuin alkuun sanoin, meilläkin on System Center osaamisalueella niin kilpailua, se on äärimmäisen hyvä asia just tästä syystä. Se tarkoittaa silloin sitä, että niitä osaajia on saatavilla, jos niitä tarvitaan. Kukaan ei voi luottaa ratkaisuun, joka on muutaman osaajan varassa vaikkapa. Erityisenä etuna tulee helpot ja nopeat integraatiot. Nyt Tipake oli aikaisemmin tehnyt valinnat lähteä Configuration Managerilla työasemien hallintaan, päivitysten jakeluun, ohjelmistojakeluun. Operations Manager oli valittu valvontatuotteeksi. AD:ssa sijaitsee käyttäjätiedot. Nämä kaikki integraatiot tulee valmiina Service Managerin mukana. Eli saadaan haettua tietoa sinne konfiguraatiotietokantaan keskitetysti useasta lähteestä automaattisesti ilman, että tarvitsee ihmistä olla siirtelemässä, konfiguroimassa CSV-tiedostoa ja viemässä dataa kantaan. Ne tulevat sieltä suoraan sisälle. Mukana tuli itsepalveluportaali. Eli ratkaisussa on itsessään mukana ja itsepalveluportaali, joka tukee tätä toimintaa. Taas kerran päästään siihen, että paljonko ihmiset joutuvat tekemään työtä, paljonko pystytään skaalautumaan. Yllättäen skaalautuminen nousee aika paljon enemmän, jos me pystytään ohjaamaan ihmisiä käyttämään itsepalveluportaalia. Sen sijaan, että joudutaan soittelemaan ja odottamaan, että saadaan joku ihminen luurin päähän kiinni, niin voidaan mennä selaimella suoraan portaaliin ja käydä itse ratkaisemassa se haaste suoraan. Selkeä asia oli suomenkielinen käyttöliittymä kaikilla tasoilla, eli niin loppukäyttäjät, hallinta, operointi, varsinkin kun ollaan julkisella puolella, niin se on kohtuullisen olennaista, että siellä saadaan se suomenkielinen palvelu, ja totta kai myös ruotsinkielinen käyttöliittymä löytyy sieltä. Selkeä lisäetu on myös se, että sieltä tulee mukana Orchestrator, osa varmaan olikin jo kuuntelemassa siitäkin puheenvuoroa, eli pystytään viemään sitä automatisointia, jos niin halutaan, niin vielä pidemmälle. Pystytään automatisoimaan kaiken näköisiä prosesseja ja toiminnallisuuksia kohtuun pienellä vaivalla. Ja tämäkin kuvaa oikeastaan sitä, miten Tipakella suhtaudutaan tähän kehitykseen ja asioiden eteenpäin viemiseen. Kun mä kävin kyselemässä näitä perusteita sieltä, ja kertoo siitä, minkä takia on mukava organisaatio, kenen kanssa tehdään yhteistyötä. Kävin kysymässä, kysyin heidän asiantuntijalta, että minkä takia nämä teknologiat on valittu. Tuli ohjeeksi kääntyä liikelaitoksen johtajan puoleen ja kävi häneltä kysymässä, niin hän antoi ohjeeksi kääntyä asiantuntijan puoleen. Se oli mielenkiintoinen yllätys itselle huomata, että joutuu tämmöiseen pieneen loopiin, mutta aika äkkiä kun haastattelin sitä liikelaitoksen johtajaa, niin kävi ilmi, että itse asiassa nämä tavoitteet on organisaatiotasolla hyvin selvät ja organisaatio itsessään on toiminut tavoitteiden mukaisesti ja ohjautunut tekemään nämä valinnat sen perusteella. Eli yksittäinen ihminen ei ole tehnyt sitä päätöstä, vaan se on tullut sieltä tavoitteista, jotka on ymmärretty täysin oikein ja sen takia päädytty tähän. No, mitkä oli sitten seuraavat askeleet? Teknologiat on valittu,
prosessit on valittu, tiedetään, että nyt lähdetään tekemään kehitystä, mitä ne toimenpiteet on. Ne ihmiset otetaan mukaan hommaan sillä, että koko Tipaken henkilöstö koulutettiin ITIL-prosesseihin. Sen seurauksena joka ikisellä on se yhteinen kieli, jos joku tulee ja sanoo incident-sanan, ymmärretään mitä se tarkoittaa. Jos joku tulee ja sanoo käyttäjä ja toinen sanoo asiakas, niin ymmärretään ne erot näiden välillä. Eli se yhteinen termistö, yhteiset käsitteet, kaikki ymmärtää nyt samalla tavalla se, jolloin ei tule sekaannuksia siitä, mitä toinen odottaa toisen tekevän, ja se helpottaa kummasti sitä toimintaa. System Center -ratkaisut missään nimessä ei ole tavoitteena se, että kun ovat ydintoiminnallisuutta, niin tällaisia asioita lähdetään ulkoistamaan johonkin, vaan osaaminen pitää olla itsellä. Eli kurssit niistä ratkaisuista, mistä kurssit on ollut saatavilla, lopuista koulutukset muuta kautta. No sen sijaan, että luotetaan siihen, että päästään vaan liikkeelle vauhilla sillä, että käytiin kurssit ja nyt itse keksitään, miten implementoidaan ne, niin ulkopuolinen prosessikonsultti, joka on ITIL-sertifioitu, tuli auttamaan Tipakea ja mallintamaan niitä prosesseja heidän toimintaansa sopiviksi. Perusprosessit on laitettu kuntoon ja dokumentoitu, eli puhutaan näistä tapahtumahallinnasta, muutoksenhallinnasta, ongelmahallinnasta ja palvelutasohallinnasta. Nämä prosessit on siellä mallinnettuna ulkopuolisen konsultin avustuksella. Työvälineet, niiden osalta otettiin konsultointia allekirjoittaneilta, eli meiltä, niiltä osin, että ne käytiin avustamassa arkkitehtuurin suhteen, käyttöönotossa nopeuttamassa vähän asioita, tekemässä integraatiot ja implementoimassa niitä prosesseja sitten käytännön työvälineisiin. Eli koko tämä kolmio, joka ikinen osa, niitä on lähdetty kehittämään tietyllä tasolla. Jos lähdetään vaan siitä, että isketään pystyyn nyt sitten System Center -ratkaisut ja luotetaan, että ongelmat korjaantu sillä ja kaikki lähtee toimimaan, niin se ei mene näin. Ne prosessit pitää olla siellä takana ja se ei välttämättä tarkoita mitään älyttömän raskaita prosesseja edes, mutta joku yhteinen toimintatapa pitää niillä ihmisillä olla, jotta me saadaan sitten työvälineestäkin hyödyt irti. Eli erittäin järkevä tapa edetä näiden asioiden suhteen. Meidän avustuksella käytiin päivittävässä Configuration Manager uusimpaan versioon. Otettiin sieltä hyödyt, ominaisuudet irti. Operations Manager -valvonta käytiin päivittämässä, taas kerran hyödyt irti uusimmasta versiosta. Service Manager -käyttöön otettiin ja on nyt tällä hetkellä konfiguroituna tuotantovalmiuteen siirtymä jatkuviin palveluihin koulutuksen kautta, eli siellä on jatkuvasti samalla opiskeltu itse tekemään, itse kehittämään sitä asiaa eteenpäin. Ei niin päin, että ollaan koko ajan ulkoisen konsultin varassa sen asian suhteen. Samoin Orchestratorin käyttö on otettu konfiguroitu tuotantovalmiuteen ja sielläkin on tapahtunut se siirtymä jatkuviin palveluihin, eli me irtaudutaan siinä mielessä tuosta, me ei olla loputtomiin paikan päällä enää tekemässä sitä työtä, vaan Tipake ottaa itse vastuun niistä ratkaisuista tietysti. Lynk käytiin myös käyttöottamassa meidän toimesta ja sitten annoinkin jo pienen esimerkin, miten sitä hyödynnetään. Totta kai myös tarjoavat palveluina asiakkailleen Lynkkiä. No, tästä eteenpäin, mitä tulee olemaan steppejä. Nyt me ollaan saatu ratkaisuja sinne jonkunlainen kasa käyttöön. 31.3. tullaan julkaisemaan tällainen itsepalveluportaali siellä loppukäyttäjillä. Toiminnallisuudet, mitä sinne on rakennettu. Siellä on käyttöoikeuksien palvelupyynnöt laitettu sisään. Laitetilauksia päästään tekemään itsepalveluportaalin kautta. Tunnusten tilauksia päästään tekemään itsepalveluportaalin kautta. Palautelomake jne. Isona juttuna myös siellä on IT-tiedotuskanava, eli sieltä pystytään jakamaan pikaisesti ohjeita loppukäyttäjille. Nämä on sellaisia asioita, että kun nämä saadaan automatisoitua, poistaa aika merkittävästi puhelimeen vastausta, sähköpostilla asioiden pyytämistä ja niin edespäin. Pikaisesti palaan muuten taaksepäin sen verran kertomaan, että tämä meidän konsultoinnin osuus tuosta, niin se ei ole mikään iso projekti, mitä me ollaan siellä tehty. Joka ikinen komponentti on käsitelty omana yksilönään. Se on mennyt keskitetysti yhden projektin sisällä, mutta ei niin, että kaikki pitää tehdä kerralla valmiiksi ja siihen käytetään 100-200 päivää ja sen jälkeen lähdetään vasta tekemään tuotantoa se asia,
Tämä on mennyt joka ikinen komponentti omana kokonaisuutenaan, joka ikisen komponentin osalta on otettu ne automatisoinnin hyödyt, mitä se ratkaisu jo yksinään tuo mukanaan. Ja kokonaistyömäärä tälle koko ketjutukselle niin on ollut alle 30 henkilötyöpäivää meidän osalta. Totta kai Tibaken ihmiset on joutunut käymään koulutuksissa ja Tibaken ihmiset on joutunut opiskelemaan näitä ratkaisuja käyttämään aikaa, mutta se toivottavasti ja mitattavasti tullaan näkemään siinä, että siellä pystytään tehostamaan tätä reaktiivista työtä. Joudutaan käyttämään vähemmän sitä henkilötyöaikaa, sanotaanko toistuvien tarpeettomien asioiden tekemiseen, ja se saadaan automatisoitua sieltä pois. Seuraavia kehityskohteita, mitä siellä tullaan tekemään, on ohjelmajulkaisujen tekeminen sen itsepalveluportaalin kautta, eli käyttäjät saa itse tilailla ohjelmia itselleen sieltä, asennettavia ohjelmia. Niiden ohjelmien osalta, joissa on lisenssivaatimuksia, sinne rakennetaan hyväksyntäpyyntöketjutus. Eli tarkoittaa sitä, että käyttäjä saa tehdä sen itsepalveluna, mutta sen sovelluksen osalta lähtee pyyntö siitä sovelluksesta päättävälle taholle, sen sovelluksen lisenssä ja hallitsevalle taholle, joka tekee sitten sen hyväksynnän, että saadaanko tämä asentaa vai ei. Eli saadaan pidettyä kontrolli siinä, että ne pysyvät kurissa ne lisenssikustannukset myös. Siinä on tarkoitus lisätä myös palvelukuvaukset, ja sitä mukaan kun niitä palvelutasosopimuksia tehdään, niin ne tuodaan tonne ja niiden tilanne, ja samoin sitten palveluhinnastot tuodaan sinne. Ja selkeä merkittävä kehityshanke tulee olemaan, että nyt kun ollaan keskitetty siihen, että se reaktiivinen työ, se jatkuva ylläpitotyö, se saadaan automatisoitua mahdollisimman tehokkaaksi, kustannustehokkaaksi, niin seuraava vaihe tulee olemaan se, että nämä kehityshankkeet, mitä Tibake totta kai itsekin tekee, niin saadaan projektihallinnan piiriin ja sekin tuotua tänne. Eli IT-hallintaa kokonaisuutena, sitä tällä haetaan. Nyt sitten voitaisiin mennä katselemaan vähän ratkaisuja käytännössä, eli annan puheenvuoron JP:lle tässä välissä. Ok. Selvä. Kurkataan vähän, että mitä siellä konehuoneen puolella nyt sitten käytännössä on. Eli ja nyt siis selvyyden vuoksi sanottakoon, että tämä ei ole Tibaken tuotantoympäristö, mitä nyt katsellaan heti alkuun. Kyllä. Eli ei näytetä suoraan asiakkaan ympäristöä ymmärrettävästä syystä, johtuen tiketeistä ja muista, mutta käytännössä odotellaan, että Azuressa oleva testiympäristö jälleen erää henkiin. Eli käytännössä mitä täällä on, niin on käytännössä meidän testiympäristö, missä on kuitenkin kaikki System Centerin tuotteet pyörimässä, ja voidaan tätä kautta näyttää, että miltä itse asiassa koko tämä ympäristö näyttää. Eli ensinnäkin, niin jos ajatellaan arkkitehtuurimielessä, millainen service manageri on, niin siellä on muutamia komponentteja, aika oleellisia asioita. Eli jos lähdetään puhtaasti service manageri ottamaan käyttöön, niin silloin meillä on totta kai palvelinkomponentti olemassa, pari SQL-kantaa, minne dataa tallennetaan, ja myöskin itsepalveluportaali SharePointin päällä rakennettuna. Tämä käytännössä ei kuitenkaan riitä tietenkään, ja siinähän service manageri aika oleellinen hyöty tuleekin, eli integraatiot nimenomaan kaikkiin muihin järjestelmiin, mitä asiakkaalla sitten on käytössä ja mitä teillä on käytössä. Eli jos katsotaan tässä kohtaa, missä nyt ollaan, eli se, että pitäisi joka kerta lähteä manuaalisesti syöttämään tämän dataa, niin se ei tietenkään ole oikein nykypäivää. Eli service manageri pohjautuu tiedon hakemisen osalta niin konnektoreihin, joissa tämä nyt esimerkiksi meidän ympäristössä tässä muutama nyt näkyy. Eli idea on se, että koska meidän service managerissa on keskitetty CMDP, minne kaikki teidän assettitieto siitä omasta ympäristöstä keskitetään ja mitä voidaan tikettien hallinnassa niin hyödyntää, niin miksei me hyödyntää suoraan olemassa olevia järjestelmiä. Eli tässäkin tapauksessa, niin täällä ollaan muutama nyt meidän toimesta niin määritelty, eli AD:stä me saadaan kaikki käyttäjätunnukset, käyttäjäryhmät, konetilit ja niin edelleen. Ne on suoraan käytettävissä täällä näin. Ja nyt jos vähän muutetaan ruutua, niin nämä on suoraan sitten käytännössä visadeja, millä nämä on hyvin yksinkertaisesti tänne tehty.
ja aina tietyin väliajoin niin ajetaan näitä ja päivittyy aivan suoraan. Eli otetaan aina pieni riski, kun klikkaillaan näitä, katsotaan kuinka nopeasti tulee jotain ruutuun. Ja sitten jos on kärsinyt tämän luonne, niin sitten yleensä hyppää aina seuraavaan kohtaan. Okei, eli esimerkiksi nyt sitten AD-osalta, niin kuin sanoin, niin me voidaan hakea tosiaan hyvin erilaisia asioita. Jopa LDAP-kyselyllä voitaisiin käydä hakemassa ihan tulostimista lähteen kaikkea mahdollista. Nämä on hyvin pitkälti muokattavissa, mitä tietoa täältä haetaan. Oleellisia asioita, jos ja kun service managerin kanssa lähtee liikenteeseen, on tietenkin tuo AD:ssä sijaitsevat tiedot, mutta vähintäänkin yhtä oleellinen asia on tietenkin SCCM, eli Configuration Manageri, jota kautta me sitten saadaan esimerkiksi meidän työasemista, niin kaikki laitetiedot hyvinkin tarkasti, ohjelmistot, mitä esimerkiksi työasemme on asennettu, eli käytännössä kaikki se data, mitä teillä omassa ympäristössä on jo olemassa, on se oikeastaan mikä tahansa järjestelmä, niin se saadaan tuotu suoraan näiden konnektoreiden avulla tänne mukaan. Ja klikkaan nyt sen verran tästä näin, saattaa olla, että näkyykin, eli näitä konnektoreita on muutamia täällä tosiaan olemassa, eli näiden lisäksi, mitä tässä nyt ei ole määritelty, niin tuolta löytyy Operations Managerin pari konnektoria, jotka me saadaan valvontajärjestelmästä suoraan lisää assettitietoa, plus sitten totta kai ne hälytykset ja hälytysten osalta. Me voidaan sitten avata esimerkiksi automaattisesti tikettejä tai vaan ottaa ne raportointimielessä tänne mukaan. Se on täysin teidän itsestään määriteltävissä. Ihan samalla tavalla niin täällä löytyy myöskin sitten virtuaalisen managerin konnektorit, eli jos ja kun on meidän sitten oikeastaan, on se sitten Hyper-V:tä tai ESX, niin me pystytään tämän kautta tuomaan myöskin virtuaalikoneen tietoja tähän järjestelmään ja pystytään myöskin käskyttämään näitä ympäristöä tämän kautta. Ja aika oleellinen konnektori, mikä tämä myöskin löytyy, on tämä moneen kertaan mainittu orkestraattori jo. Eli jos olette kuuntelemassa aikaisempaa esitystä Puupposen Harri osalta, niin hän varmastikin kertoo, että mitä se pitää sisällään. Ja orkestraattori on aika tärkeä komponentti siinä kohtaa, varsinkin kun me tuodaan niin kuin itsepalveluportaalia käyttäjille, kun me tuodaan automaattisia palveluita käyttäjille, niin orkestraattori on se komponentti, joka sitten käskyttää kaikki niitä muita järjestelmiä tuolla taustalla. Ja sitä kautta päästään sitten se automaation kanssa eteenpäin. Tämä, mitä mä tässä nyt näytän, niin tämä on puhtaasti niin IT-työkalu. Ja niin kuin näette, niin kieli on tosiaan englanti, mutta jos mä haluaisin klikkailla tuosta suomenkielinen versio, niin kielisyys on hyvin yksinkertainen toimenpide, eli konsoli käynnistyy uudestaan ja sen jälkeen tämä on suomeksi, mutta näin IT-ihmisenä, niin jätän klikkaamatta, englanti toimii paremmin. Ok. Pientä viivettä esiintyy, mutta ei se mitään. No. Itse asiassa olen puhujien VLANissa, jossa pitäisi olla vähän nopeammat yhteydet. Niin, kaikki muutkin niin. Saisikohan tällä nopeammin? Ei. Tyypillisiä tilanteita, missä ei voi tehdä mitään muuta kuin odottaa. Eli päästään tuohon, tuota piti klikata. Eli Risto jutteli tuossa ITilistä. Ja kun saamme tuon ruudun tuossa auki, niin nähdään aika tuttuja termejä. Sillä välillä, kun se käytännössä lataantuu tuossa noin, niin voisi vähän oikaista kuvioa. Eli
käytännössä, jos ajattelee käyttöönottoa, mitä Risto Hikkasen tuossa sivuttikin jo, niin tämän Service Managerin käyttöönoton voi oikeastaan tehdä parilla eri tapaa. Eli suositus on totta kai, että meillä olisi taustajärjestelmät kunnossa, eli tietenkin SCSM on aika oleellinen osa sitä ympäristöä, eli jollei sitä on käytössä, niin meiltä tulee jäämään aika paljon niin komponentteja totta kai pois. Mutta sen jälkeen, jos ajatellaan sitä muuta käyttöönottoa, niin tuossa on käytännössä kaksi tapaa, eli osa asiakkaista haluaa syödä norsun kokonaisena ja kerralla ja osa paloina. Ja tietenkin suositeltava lähestymistapa niin on yleensä aina se, että me otetaan pieninä palasina, niin pureskellaan tämmöisen palveluhallintajärjestelmän käyttöönotto esimerkiksi. Ja pääsääntöisesti aina lähdetään tietenkin tuosta incident managementista liikenteeseen. Nyt jos taas suomen kielen konsoliin tuossa olisi muistaakseni häiriöhallinta, niin terminä. Mutta käytännössä tämä on tosiaan se asia, mistä lähdetään liikenteeseen. Eli incidentit, niin service manager ja ITILin pohjalta, niin ne nyt käytännössä tarkoittaa mitä tahansa häiriöitä tosiaan meidän palvelutuotannossa ja niiden käsittelyä. Käytännössä, kun mä nyt tää pääkäyttäjänä tällä hetkellä hurjaan hidas, mutta koitetaan kestää, niin mä näen aivan kaiken mahdollisen, mitä täällä on näkyvillä. Eli me voidaan täysin roolipohjaisesti myöskin määritellä sitten käyttöoikeuksia täällä itse konsolin sisällä. Eli me voidaan antaa rajatut käyttöoikeudet esimerkiksi puhtaasti servicedeskin henkilöille, eli silloin nähdään vain halutut osat esimerkiksi täältä. Niin kuin näkyy, niin tuossa on avoimia tikettejä, mitä meidän testiympäristössä nyt pyörii, ja käytännössä tämä on aika lailla se norminäkymä, mitä servicedeskissä käytännössä nähdään. Ja itse sanoisin, että kohtuullisen selkeä konsoli, tästä voi tietenkin olla monta eri mieltä, mutta käytännössä niin aktiiviset tiketit näkyy esimerkiksi tässä näin suoraan, ja sen jälkeen meillä on joukko työkaluja täällä oikean reunassa. Nyt sen verran niin kurkataan tuossa yhtä tällaista tikettiä, mä näytän siitä pari asiaa, päästä vähän kartalle, että mitä kaikkea nyt sitten service managerin sisällä oikeasti on, ja minkä takia esimerkiksi nämä taustajärjestelmät ovat aika oleellisia asioita. Se ensinnäkin, mikä on kohtuullisen hyvä asia, on se, että kaikki nämä templateit, lomakkeet, niin kuin kutsutaan, niin mukana tulee työkalu, eli kaikki näitä asioita pääsee muokkaamaan. Eli me voidaan lisätä kenttiä, me voidaan poistaa kenttiä, me voidaan määritellä näitä pakollisiksi ja niin poispäin. Idea kaiken kaikkiaan service managerissa on se, että ottaa huomioon niin muut tukevat system center -ratkaisut, niin idea on se, että meidän ei tarvitse hyppiä eri ohjelmista toiseen silloin, kun me ratkotaan ongelmia. Eli esimerkiksi nyt tässä tapauksessa, niin esimerkki tiketissä, niin Jere Karhu on avannut tiketin portaalin kautta tietyllä vaikutus- ja kiireellisyysasteella, ja me nähdään sitten suoraan sen portaalin kautta, kuka käyttäjä se on totta kai avannut. Eli tunnistus toimii automaattisesti ja tämmöiset perustiedot, eli käyttäjä ja käyttäjän koneet esimerkiksi, ne siirtyy suoraan tänne tiketille. Se, mitä tuossa aikaisemmin mainittiin myöskin lynkistä, niin myöskin lynkki integroituu sitten tämän service manageriin, eli täällä on suoraan pallukka sitten näkyvillä, eli siinä kohtaa, jos Jere esimerkiksi olisi online, niin se näkyisi vihreänä, ja me voitaisiin esimerkiksi lynkin välityksellä sitten lähteä suoraan keskustelemaan tästä eteenpäin. Mutta se, mitä tässä pikaisesti nyt näytän tämän Jeren osalta, näyttäisin mielelläni, niin klikkaamalla tätä käyttäjää, niin me nähdään sieltä muutamia asioita, eli me nähdään esimerkiksi sen käyttäjähistoriaa, eli paljonko ja minkälaisia tikettejä esimerkiksi se käyttäjä on avannut aikaisemmin. Ja sen lisäksi me nähdään myöskin kaikki se assettitieto, mitä siellä käyttäjällä on. Eri asia nähdäänkö me sitä nyt, mutta eletään toivossa, että toi aukeaa tästä. Ja nyt sitten syy siihen esimerkiksi, että minkä takia
niin jos Service Manager otetaan käyttöön, niin kannattaa harkita esimerkiksi SCCMn päivittämistä 2012 versio. Yksi aika hyvä syy on esimerkiksi se, että uudessa SCCMssä pystytään pitämään yllä sitä tietoa, että mikä on käyttäjän primary tietokone esimerkiksi. Eli siellä seurataan kaiken aikaa kirjautumisia ja saadaan suoraan linkattua käyttäjätunnus ja käyttäjän koneet yhteen, jolloin totta kai esimerkiksi ongelmien selvitys on huomattavasti helpompaa. Ja tämä nyt ei suostu näköjään valitettavasti yhteistyöhön mun kanssa. Eli hiukan täytyy näköjään puhua pahasti, niin sitten me saadaan ruutuja auki. Tietotekniikka on ihmeellistä. Hitaasti, mutta varmasti. Eli käytännössä niin tosiaan SCCMn kautta siinä kohtaa, kun se on mukana, niin päästään suoraan katsomaan kaikkia sen käyttäjän assettitietoja. Eli niin kuin näette täällä on erinäinen määrä suoraan tietoja. Osa näistä tulee nyt sitten suoraan esimerkiksi. Nämä kaikki tiedot näyttää aika tutulta johtuen siitä, että ne tulee suoraan AD:sta. Eli ei tarvitse koskaan syöttää näitä niin manuaalisesti. Täältä toki löytyy myöskin paikat sitten, jos ei tule sellainen tilanne, että kerta kaikkiaan jotain tiettyä assettia ei ole olemassa, niin voidaan myöskin Service Managerin kautta niitä suoraan lisätä ja voidaan myöskin työntää ne sitten taustajärjestelmiin sitä kautta. Ja niin kuin näette, niin täällä löytyy myöskin tietokoneet ja laitteet niminen välilehti, jossa oletettavasti, jos se aukeaa tuolta, niin löytyy myöskin sitten kyseisen Jere-henkilön, niin kaikki muut assetit, mitä siellä pyörii. Eli sitä kautta päästään suoraan ratkomaan näitä ongelmia ilman, että pompitaan järjestelmästä toiseen ja hyödynnetään kaikkea sitä dataa, mitä meillä on jo suoraan siellä järjestelmässä olemassa. Ja just iso asia on nimenomaan se automatiikka. Meillä on jo siellä se Configuration Manager, joka hallitsee niitä päätelaitteita. Meillä on jo siellä Active Directory, missä on kaikki käyttäjätieto. Me ei tarvita sitä tuplana sitä tietoa. Se haetaan ja synkronoidaan aktiivisesti. Eli kun tieto päivitetään AD:hen tai päivittyy SCCM:ssä, niin se on meillä päivitettynä meidän konfiguraatiotietokannassa. Joo. Täällä on selkeästi joku tässä verkossa tekee kiusaa. Että... No niin, yhteyskin katkeaa. Eli... Ei voida puhua demo-efektistä. Okei. Katsotaan, jos me saadaan niin kuin toi portaalipuoli tuosta vielä auki, että voi saa lyhkäisesti näyttää sitä. Portaali tosiaan pyörii SharePointin päällä. Täällä on myöskin Silverlight-komponentti. Eli käytännössä muokattava ympäristö. Eli osa näistä, eli käytännössä tämä keskusta tässä, niin tämä tulee suoraan Service Managerin kautta. Eli Service Managerin kautta, jos ajatellaan, niin me oikeastaan tehdään kahdenlaisia asioita tämä itsepalveluportaali. Eli me voidaan avata tämmöisiä perinteisiä tikettejä, taikka sitten me voidaan tehdä suoraan niin palvelupyyntöjä. Palvelupyynnöt totta kai sitten voidaan aika monenlaisia asioita, mitä tuossakin oli pitkä lista, mitä äsken lueteltiin. Ja ne totta kai voi olla niin manuaalisia kuin sitten automaattisiakin. Ja siinä kohtaa tietysti, kun kyseessä automaattisia palvelupyyntöjä, niin silloinhan me hyödynnetään tietenkin orkestraattoria siellä taustalla. Ja idea tässä itsepalveluportaalissa on tietystikin se, että me saadaan mahdollisimman paljon sitä normaalia rutiiniasioita pois sieltä servicedeskistä. Ja tapa, millä te saadaan käyttäjien käyttöön ja saadaan myytyä se käyttöön, on varmastikin se, että meidän täytyy luoda sinne sellaisia palveluita, jotka oikeasti sitten on tarpeellisia. Ja toisaalta, kun käyttäjät huomaa, että ne palvelut on sitten 24/7 käytössä, niin ne varmasti myöskin sitten tulee käyttöön. Tuossa on muutamia esimerkkejä olemassa. Nyt tässä on hyvin yksinkertaisesti tehty esimerkiksi sähköpostiongelmien osalta, niin normaali palvelupyyntö. Tässä kohtaa voitaisiin avata vikatiketti hitaasta netistä, mutta mennään eteenpäin. Eli idea kaikissa näissä, on se sitten palvelupyyntö tai häiriötilanne, on se, että me tarjotaan ensinnäkin kahdenlaisia asioita, eli
mitä Ristokin aikaisemmin tässä sanoi, niin aika oleellinen asia on varmasti tiketönnin osalta esimerkiksi se, että jos meillä on infrassa niin vikatilanteita, niin service managerin kautta me voidaan julkaista suoraan esimerkiksi sähköpostien osalta. Jos meillä on vaikka palvelin alhaalla tai huoltokatkos, niin me voidaan julkaista tänne suoraan niin tieto siitä, että meillä on huoltokatkos, joka kestää niin ja niin monta tuntia, jonka luettujen käyttäjä todennäköisesti ei ava tikettiä kertoakseen, että Outlook ei toimi. Eli sitä kautta saadaan vähän helpotettua tuota tilannetta. Nämä on hyvin pitkälti muokattavissa, eli te voitte määrittää, mitä asioita tänne halutaan tuoda, ja sitä kautta saatte mahdollisesti vähän rajattua sitä ongelmaa, mitä käytännössä niin tämän kyseisen, on sitten palvelupyyntö tai tiketin kautta tulee. Nyt lyhkäisesti vielä, jos saamme tuon tuosta auki, niin yksinkertainen asia. Pääsääntöisesti aina, jos me tehdään esimerkiksi palvelupyyntöjä, niin esimerkiksi uusien sovellusten asennuksista, tässä tapauksessa tässä on kyseessä niin käyttäjätunnus, mikä tahansa sellainen, joka vaatii hyväksyntärutiineja, niin sellainen on totta kai oleellisesti myöskin service managerissa mukana. Ja se, mikä nyt sitten tämän portaalin hyvä puoli on loppukäyttäjälle, on se, niin kuin tässä nyt näette, niin on se, että ensinnäkin hyväksyntäketjut on totta kai olemassa. Mä näen, että miten esimerkiksi mun avaama tiketti, missä kohtaa se menee, mä näen niin onko se hyväksytty vai hylätty, kuka tekee siitä tiketille esimerkiksi jotakin ja niin edelleen. Eli vältetään myöskin sellainen turha puhelisoittelu sinne servicedeskiin, ainakin se on tavoite. Eli vois vetää hiukkasen yhteen tuon service managerin osalta, eli aika harvat organisaatiot varmastikin auttaa ihan puhtaasti pelkästään vain tiketöintiä käyttöön. Eli suuntaus ja suositus on tietystikin se, eli kannattaa pyrkiä tuomaan se oma organisaatioon niin myöskin tämä itsepalvelupuoli mukaan ja pyrkiä saamaan käyttäjiä avaamaan esimerkiksi perusvikatikettejä suoraan tämän portaalin kautta. Service manageri totta kai tukee monta muutakin eri tapaa, eli on sitten sähköpostia tai sitten ihan manuaalisesti service deskin omasta toimesta, niin voidaan tikettejä avata, mutta portaali on ehkä se paras vaihtoehto silloin, kun se on hyvin suunniteltu. Siinä hyvin lyhkäisesti ja hiukan hikkaillen niin kerrattu, mistä on kysymys. Ollaan totta kai tänään ja huomenna vielä tuossa meidän standilla ja syystä taikka toisesta ainakin siellä toimii netti paremmin, niin voidaan käydä paljon tarkemmin läpi, mitä se pitää sisällään ja myöskin varmasti nopeammin. Toko? Jäi mainitsematta, että ajallisesti, miten tämä on mennyt siitä, kun me avattiin keskustelut Dipaken porukoiden kanssa, niin siitä on nyt reilu vuosi aikaa ja muistan sen vallan mainiosti, koska osalle heidän henkilöistään me demoiltiin service manageria nimenomaan Tech Days 2012. Nyt me ollaan päästy aika pitkälle eteenpäin jo siinä, eli tästä tulee ihan mukava jatkumo, niin toivottavaa on totta kai, että vuoden päästä me pystytään näyttämään raportteja mahdollisesti tai jotain muuta mielenkiintoista hauskaa, että mitä se lopputulos on. Mutta totuus on se, että ei se IT-palveluhallinta ole ikinä valmis. Aina siinä on jotain kehitettävää. Nyt seuraava steppi tulee Dipakella olemaan se, että kun se itsepalveluportaali on julkaistu, niin sitten lähdetään optimoimaan, kun meillä on sitä statistiikkaa, mistä optimoidaan. Eli puutteelliset tiketöintiratkaisut on nyt korvattu ja sen kautta niin päästään kehittämään. Eli meillä on standi tosiaan tuolla, niin olette kaikki totta kai tervetulleita käymään siellä vähän yksityiskohtaisempaa keskustelua. Nämä on hyvin geneerisiä nämä asiat, niin kun puhutaan kaikille, joten asiakaskohtaista keskustelua voidaan käydä siellä. Huomenna meillä on vielä lyhyt puheenvuoro kello 10.30 paikkana toi Stage-niminen lava. Siellä käydään vähän tuota itsepalveluportaalia vakioidun työaseman käyttöoton osalta tarkemmin läpi. Ja nyt tässä kohtaa kysymyksiä joko koskien ylipäätänsä service manageria palvelunhallintaa tai Dipakea ja syitä, miksi on
käyttöön on otettu. Totta kai en ole itse Tipaken edustaja, en joudu vastailemaan parhaan tiedon mukaan. Millä tavalla System Center ja tai sitten siihen liittyvät tuotteet niin tukee palvelukatalogin muodostamista ja toisaalta palvelutasohallinnan määrittämistä? Palvelukatalogilla varmasti tarkoitat. Joo, kyllä. Eli käytännössä niin erinomainen kysymys. Oikeastaan System Centerin muiden komponenttien osuus, voisi sanoa, että ehkä niistä niin kuin tärkein on varmastikin niin itse SCCM-osuus, eli jos ajatellaan palvelukatalogia esimerkiksi johtajakelun kannalta ja niin poispäin, niin se on käytännössä se moottori siellä taustalla, joka sitten mahdollistaa nämä asiat. Eli Service Manager ja Service Managerin itse palveluportaali on käytännössä se paikka, missä sitten julkaistaan nämä palvelut, ja käytännössä se rakenne, suunnittelu täytyy jokaisen organisaation tehdä suoraan itse. Tässä voisi kommentoida, että muun muassa Virtual Machine Managerin service templateit kuuluu tähän. Ne on ihan yhtä lailla samalla tavalla, että jos mä haluan tarjota vaikka itsepalveluportaalia, että haluan virtuaalikoneen, niin se voi tarjota ihan samalla tavalla niin kuin sen Virtual Machine Managerin palvelutemplatein pohjalta myöskin näitä palveluita. Forefront Identity Managerin kautta saadaan esimerkiksi loppukäyttäjän salasanan resetointi tehtyä suoraan itsepalvelunomaisesti. Käytännössä mikä tahansa se onkaan, niin kun se pystytään tallentamaan niin kuin palvelukatalogin mielessä tuonne Service Managerin tietokantaan, niin sitä voidaan kutsua sieltä sen itsepalveluportaalin kautta, riippumatta mikä se on sitten se järjestelmä, joka sen käytännössä taustalla toteuttaa. Orchestrator tässä tietenkin yksi keskeinen elementti, että kaikki ne järjestelmät, mihin orchestratorilla voidaan integroida asioita, niin mahdollistaa sen palvelukatalogin populoinnin, mutta kyllä siinä aika paljon töitä niin kuin on tehtävä sen. Se ei ihan automaattisesti, jos on jotain muuta kuin System Centeriä, niin siinä täytyy vähän tehdä töitä. Ainakin sen pyynnön voi toteuttaa niin kuin esimerkiksi niin kuin lomakenomaisesti, mutta sitten käytännössä, miten te toteuttaa sitten sen sitten niin kuin sinne CMDP-puolelle? Se pitää käydä toi tarkemmin tuo skenaario läpi, mutta periaatteessa Service Manager itsessään pitää sisällään myös tällaisen workflow-toiminta, eli kaikki hyväksyntäketjut ynnä muut voidaan sitä kautta tehdä. Voidaan julkaista artikkeleita sitä kautta, ohjeita sitä kautta ja niin edespäin, eli sen kokonaisuuden saa kyllä rakennettua sinne. Mutta Jos on vaikka joku ihminen, joku manageri, joka pitää hyväksyä, että tämä henkilö saa tehdä X päivää etätöitä tai jotain muuta vastaavaa, niin se on täysin toteutettavissa. Juurikin näin. Kaikki käyttöoikeusasiat, ryhmäjäsenyydet ynnä muut, niihin saadaan kaikki hyväksyntäketjut rakennettua tuota kautta. Kuvailetko vähän tarkemmin sitä skenaariota, jossa salasanansa unohtanut käyttäjä kirjautuu työasemalle ja kirjautuu tuonne portaaliin nollatakseen salasanansa? Joo, eli käytännössä niin pelkästään Service Managerin avulla tämä ei tietenkään onnistu, eli me tarvitaan taustalla niin FIMI, eli Forefront Identity Manager, eli IDM-ratkaisu, jossa on sisärakennettuna niin käytännössä tällainen salasanan resetointi, eli lyhkäisesti siinä kohtaa, kun loppukäyttäjä ottaa sen käyttöön, niin siellähän määritellään muutamia asioita, eli tämmöisiä salakysymyksiä käytännössä, jotka te voitte sitten määrittää, että onko niitä tyyliin 3-7 esimerkiksi, mihin täytyy vastata oikein. Microsoftilla muun muassa on 7 kappaletta, että jos mä haluan resetoida oman salasanan, niin mun pitää muistaa, mitä mä vastasin silloin viime vuonna, kun mä katsoin sen hyvän leffan. Nyt oli taas uusi Tarantinon pätkä, niin taisi unohtua saman tien, että mitä mä vastasin viime vuonna. Kyllä, ja sitten Rikun tapaisia käyttäjiä varten, niin siellä on olemassa mahdollisuus, että 7 esimerkiksi 4 oikein, niin sekin riittää, niin saa sen vasta resetoitua. Eli käytännössä niin suoraan siinä kohtaan, kun me ollaan levitetty FIMI-klientti, niin sinne työasemiin esimerkiksi 7, sinne tulee normaali control delin alapuolella reset password, jonka jälkeen sitten tulee ne ennalta määritetyt kysymykset, ja niihin vastaamalla niin salasanan saa resetoitua. Mä oon kertonut tämän esimerkin aikaisemmin jossain tech-tilaisuudessa, mutta kerran kesälomien jälkeen olin vaihtanut salasanaa, menin kotiin ja sitten unohdin saman tien, mikä se oli. Ja sitten älykortilla piti kirjautua koneelle ja
pääsit systeemeihin ja sit kun oli kolmen hengen tiimi pomolomalla ja kollegalomalla ja meillä on politiikka talossa, että kuka tahansa kollega tai oma esimies sitten saa niin kuin sähköpostilla sen tilapäisen salasanan, jota voi käyttää sitten, jotta saa sitten sen varsinaisen salan resetoitua, niin tässä tapauksessa sitten meillä Intiassa luurin päässä oleva helpdesk-henkilö joutui käyttämään sitä poikkeusmenettelyä, kävi 10 minuutin neuvottelun oman esimiehensä kanssa ja sitten sen jälkeen soitti mulle Exchangein voicemailiin sitten sen kyseisen tilapäisen salasanan, että sitten se oli niin kuin W25QRT exclamation mark, question mark. Ja se oli äärimmäisen hyvä kysymys, varsinkin sen takia, että nimenomaan tuo salasanan resetointi on hyvin tyypillinen. Tämä Rikun kuvaama skenaario, että kesälomilta palanneena ollaan unohdettu se salasana, on hyvin tyypillinen. Se näkyy aika lailla joka ikisellä IT-organisaationa jonkunlaisena piikkinä. Nyt se piikin koko taas kerran määrittää se, kannattaako meidän automatisoida tämä ja ottaa se kuorma pois sieltä. Ja totta kai myös se, että kauanko ne ihmiset joutuu olemaan tekemättä töitä sen takia, että joutuvat odottelemaan salasanan resetointia. Eli tämäkin tieto pitää saada jostain statistiikkana, eikä mennä vaan tuntuman perusteella. Ja sen verran vielä ennen kuin tämä seuraava kysymys, niin päinvastoin kuin yleisesti valtaosa tässäkin salissa kuvittelee, että Fimi käyttöönotto ensinnäkin on hurja iso projekti ja lisenssit maksaa maltaata, niin itse asiassa kysymys ei näin ole, vaan lisenssien hinnat niin jutellaan tyyli euroista ja itse perustoiminnallisuuksien käyttöönotto on hyvin lyhkäinen projekti. Just näin, eli nimenomaan tämä salasanan resetointi on sellainen niin sanottu low hanging fruit, mikä saadaan korjattua hyvin pienellä työmäärällä. Sitten kun lähdetään puhumaan koko identiteetin hallinnan rakentamisesta isoon ympäristöön, niin siellä saadaan käyttää aikaa, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö näitä pieniä haasteita pysty ratkomaan helposti. Sitä tarkoittaa nimenomaan se, että mennään kustannustehokkaasti eteenpäin. Joo, eli se service managerin portaali tai näistä loppukäyttäjän rajapinnoista, niin miten se tulee toimeen, että voiko tikettejä jättää sisään sähköpostilla nytten? Että ainakin niin kuin muutama semmoinen hajakommentti on tullut, että ihmiset on hikoillut verta sen Exchange-konnektorien kanssa. Eli miten se toimii nykyään? Jos viittaat edelliseen Service Manager-versioon 2010, niin siellä Exchange Connectori ensinnäkin niin se oli tosiaan niin kuin erillinen versio, ja siellä esimerkiksi oli tuottu yksi ainokainen sähköpostilaatikko muun muassa. Nyt tässä uudessa versiossa niin me voidaan luoda esimerkiksi jokaiselle erilaiselle häiriötilanteelle esimerkiksi oma sähköpostilaatikkonsa suoraan, jolloin me saadaan esimerkiksi sitä kautta ohjattua tiketit sitten oikeaan paikkaan. Tai sitten me voidaan totta kai edelleenkin hyödyntää vain yhtä ainokasta laatikkoa ja pyrkiä sitten jonkinlaisen automaation avulla esimerkiksi tiketin aiheesta niin arpomaan, että minkä tyylinen tämä ongelma olisi. Mutta lyhyt vastaus, se on parantunut edellisestä versiosta. Ja yksinkertaisimmillaan se on nimenomaan se sähköposti, mikä lähetät sähköposti johonkin osoitteeseen, niin se luo automaattisesti. Hyvä heitto. Vielä jollain kysyttävää. Koppeja takariviin. Haastakaa puhujat. Ja vielä on pari minuuttia aikaa. Vaikeampi heittää kuin jenkkifutis. Joo, vähän pitkäksi meni, mutta sitten kun tehdään noita itsepalveluja, softajakelua ja tuommoista, niin saadaanko sinne lisenssihallintaan mukaan? Lisenssihallinnan osalta käytännössä, niin service manager tuo tiettyjä asioita sinne mukaan, mutta siinä kohtaa, jos ajatellaan tämmöistä niin kuin täysveristä lisenssihallintaa, niin silloin siellä tulee Provence vastaan. Eli se tarjoaa sitten sen puolen niin kuin täydellisenä ratkaisuna siihen kylkeen. Jos on jotain sellaista, mitä Config Manageri ei tarjoa suoraan, niin siellä löytyy erittäin kattava valikoima sitten System Center niin kuin kumppani. Samalla tavalla kuin on kumppaneita, jotka on rakentanut maksullisia management packeja Ops Manageriin, vaikka Oracle-hallintaa tai SAPin hallintaa tai muuta, niin löytyy sitten vastaavasti myöskin Service Manageriin. Provencen ratkaisu on varmaan se meidän preferoitu, ehkä laajin kattavin, ollut alusta lähtien mukana 2010-versiosta lähtien, ja muita vastaavia kyllä kans löytyy. Tähän on olemassa toinenkin ratkaisu, josta voidaan jutella meidän standilla esimerkiksi vähän tarkemmin. Hyvä tek. Vielä muita.
Meillä on minuutti aikaa. Tässä on minuutti aikaa heittää raikuvat standing ovationit. No niin. Kiitos.